Tervetuloa tähän Helsingin yliopiston ja Sokkan Heikki Varis-instituutin ja THL:n yhdessä järjestämään puheista tekoihin seminaariin, jossa tarkoituksena on katsella vähän eri suunnilta sitä, että miten tätä hankalaa ylisukupolvisuuteen liittyvää teemaa voitaisiin jotenkin paremmin ymmärtää ja kohdata lastensuojelussa ja perhe- ja sosiaalipalveluissa. Ja tätä seminaarin järjestämistä tietysti motivoi se, että meillä on lapsiperheiden palvelut ja ylipäätään palvelut isossa muutoksessa. Ja ollaan tietysti seurattu mielenkiinnolla nyt sitä, että miten hallitusohjelmassa on linjattu erityisesti tätä lapsi- ja perhepalvelujen muutosohjelmaa. Ja kun ollaan niitä keskusteluja kuunneltu, niin siellä on tietysti keskeisenä tavoitteena sellainen palvelujen integraatio ja se, että ammattilaiset entistä enemmän tekisivät yhdessä töitä. Sitten kuitenkin ehkä sillä tavalla, kun on kuulostellut niitä puheita, niin siellä vielä toistaiseksi puhutaan aika paljon rakenteista. Että millä tavalla pitäisi uudella tavalla järjestää ja mihin sijoittaa näitä palveluita ja niin edelleen. Kuka vastaa mistäkin ja niin poispäin. Mutta samalla kun nämä isot rakenteet on liikkeessä, niin on tärkeää puhua sisällöistä ja toimintatavoista ja siitä, että mikä ihan oikeasti auttaa ja mihin tavallaan sellaisella jotenkin ideologisella ja semmoisella ymmärryksen ja etiikan tasolla pitäisi palveluja olla kuljettamassa. Ja me ei olla täällä nyt tänään koolla ikään kuin pohtimassa kovinkaan paljon tai oikeastaan välttämättä ollenkaan näitä isoja rakenteita, jotka liikkuu täällä taustalla. Ei vielä ihan tarkkaan tiedetä edes mihin suuntaan, vaan me ollaan jotenkin nyt miettimässä näitä sisältöjä. Ja taustaksi voisin lyhyesti kertoa, että tämä seminaarin tosiaan järjestäjinä on täällä THL:ssä kahden vuoden ajan meneillään ollut tämmöinen laaja valtakunnallinen lastensuojelun tutkimus- ja kehittämishanke, jossa me ollaan siis yritetty miettiä, että millä keinoin tämmöinen vähän pirstaleiselta näyttävä lastensuojeluun ja näihin vaikeisiin ilmiöihin liittyvä tutkimus voisi jotenkin eheytyä ja miten sille voitaisiin luoda sellaisia rakenteita, joiden kautta se eri suunnilla, eri yliopistoissa ja ammattikorkeakouluissa ja myös käytännössä rakentunut tieto voisi muuttua sellaiseksi yhteiseksi osaamispääomaksi, josta olisi jotenkin hyötyä laajemmin. Ja tämä seminaari on sitten yksi osa tätä meidän hanketta sillä tavalla, että täällä pääkaupunkiseudulla praksistoiminta on jo useita vuosia luonut sellaista rakennetta, jossa jotenkin oppilaitokset ja kunnat ja jotenkin semmoinen perusopetus ja työssäoppiminen hyvällä tavalla kytkeytyy toisiinsa. Ja THL on tässä vähän kokeilemassa sellaista, että voisiko tätä praksistoimintaa jollakin tavalla myös valtakunnallistaa siten, että se hyvä, mitä täällä Etelä-Suomessa rakentuu, voisi tavallaan tällaisen kansallisen toimijan mukaantulon kautta sitten olla laajemminkin ihmisten käytössä. Tämä seminaari nyt tietysti kokoaa meitä eteläsuomalaisia paljon, mutta me ollaan tosiaan luotu nyt tähän tämä mahdollisuus seurata tätä seminaaria sitten muualtakin Suomesta ja tiedossa on, että ainakin Vaasaa myöten nyt sitten täällä on myös muita mukana vähän niin kuin virtuaalisesti. No vielä vähän noista sisällöistä, niin tämän seminaarin ehkä semmoisia kantavia teemoja on se kysymys, että minkälaiset palvelut ja minkälainen tuki oikeasti auttaa. Ja kun puhutaan sosiaali- ja terveyspuolen integroitumisesta tässä, niin tietysti perinteisesti on ajateltu, että terveyttä voidaan hoitaa ehkä sellaisin suoraviivaisemmin keinoin antamalla lääkettä tai hoitamalla, mutta hyvinvointia ei ainakaan voida ihan samalla logiikalla hoitaa, eikä ehkä sitten nykyajattelen mukaan enää terveyttäkään. Ja sen takia tavallaan täällä on nyt keskiössä tällaiset jotenkin niin kuin tähän hyvinvoinnin edistämiseen ja semmoiseen sosiaaliseen hyvinvointiin liittyvät teemat. Mutta tosiaan tuota ohjelmaa olettekin saaneet etukäteen ja meillä aloittaa nyt tämän seminaari Virva Juurikkala sosiaali- ja terveysministeriöstä aivan kohta. Mirja Satka valitettavasti on sairastunut ja sitten Virvan puheenvuoron jälkeen me saadaan kuulla vähän runoja, eli aloitetaan näin elämyksellisesti. Ja sitten sen jälkeen me päästään kuulemaan Eija Paavilaisen laajan kansainvälisen tutkimuskatsauksen tuloksia siitä, että kuinka lasten kaltoinkohtelua voidaan tunnistaa ja ehkäistä. Ja sitten meillä on tosiaan täällä
kaksi Englannista saapunutta vierasta. Eli meillä on Huddersfieldin yliopistosta Bridget Featherstone. Hän istuu tuolla takaosassa ja sitten hänen kollegansa Kate Morris, joka on Sheffieldin yliopistosta. Ja he on kirjoittaneet sellaisen kiinnostavan kirjan, jonka nimi on Reimagining Child Protection. Ja oikeastaan tämä kirja oli sellainen linkki, joka sitten heidät on tänne Suomeen tuonut. He on paljon pohtineet sieltä englantilaisesta kontekstista käsin jotenkin sitä, että mihin suuntaan palvelujen pitäisi mennä. Ja Englannissa on tietysti aivan toisenlaiset yhteiskunnalliset olot ja palvelujärjestelmä, mutta silti sillä heidän sanomallaan voi olla myös relevanssia tänne meille Suomeen, kun asiat on kovasti liikkeessä. Mutta nyt me päästään Virvan. Ole hyvä Virva ja jatketaan tästä ja toivotaan, että saadaan keskusteleva ja mukava seminaari. Meillä on tosiaan täällä luentojen yhteydessä nyt sitten mahdollisuus keskustella, että esimerkiksi Bridget Featherstone sanoi, että hän kyllä toivoo keskustelua siihen oman puheenvuoronsa niin kuin yhteyteen. Siinä on tuntia aikaa, niin ehditään hyvin. Mutta nyt siis Virva, ole hyvä.